Ai ai. No niin, hyvät ihmiset. Melkein 3000 kilsaa takana. Me ollaan Outokummussa nytten. Ja alle 2 viikkoa meni aikaa reissussa. Laittelen videota tulemaan sarjoina seuraavat. Niin paljon kuin sitä syntyy, niin teille tässä. Mutta hengissä ollaan ja huulia kuivaa. Aurinko paistaa, ihan hyvä ilma. Mulla on 5 kilsaa enää vaunulle. Ja tänään tai tällä viikolla on turha tulla kenenkään käymään. Mä en ota vieraita vastaan lähetyksiinkään. Otan ovikellosta patterit poikkeella, laitan puhelimet pimeäksi kyllä loppuviikoksi. Että siinä ei mitään muuta. Ollaan päästy perille. Ja hieno reissu takana. Kattelkaa videoita ja näette siitä, miten reissu meni. Oli kyllä mielenkiintoisia paikkoja, herran jumala sentään. Vau. Wow.